Terve! Eli siis mä huomasin, kun menin mun kanavallani, että mulla on 273 tilaajaa. Siis se on ihan mieltömän paljon. Sitä mä en voi käsittää sitä. Kiitos ihan siis järjettömästi. Tää on upeeta, niinku... En mä tiedä, mitä mun pitäis sanoa tähän. Mut kun mä kerroin mun kaverille, se oli silleen, pitäisikö ne ottaa pois vai? Sitten mä olin silleen, no ei! Mut kun... En mä ikinä ajatellut, että mulla olisi näin paljon tilaajia. 273. Viimeis kun mä katsoin mun tilaajia, niitä oli jotain 265 ehkä. Ja nyt 73. Mä en vaan käsitä, että tää on liian suuri luku pikkulovelle. Ja... No, siis tää pikkuspessu, pieni ja vaatimaton. No, voisin kuvitella, että mulla olisi voinut tapahtua tällä tavoin. Mä niin pyörin tuossa tuolilla sillä alas, että ei oo totta. Mut kun se vaan on. Niinku... En mä tiedä, mitä mun enää pitäisi sanoa tähän. Mut... Hyvää päivän jatkoa teille kaikille ja kiitos kun vaivaannuitte katsomaan minun pienen vaatimattoman videoni. Että hei hei!